No niin, eli tänään minä ja Kone 60. aiotaan vetää PvP-matsi tässä meidän edessämme. 1 vs 1. Mä 1 vs tiedän, 1. että Arspuri voittaa mulla lakiitaa sen verran. Terävyys 1 timumiekat kummassakin tehtiin niistä timusta ne miekat. Ja sitten rauta-armorit. Joo, kuten näet. Ei mitään enchantteja. Kuten näette tossa noin. Ei mitään enchantteja hänellä päin. Milloin aloitetaan? Älä vielä. Ennen mä vaan esittelen. Ja milloin aloitetaan? Joo, eli 3, 2, Meno. 1. Ei vielä. Tälle 3. Ei vielä, en oo valmis. 3, 2, 1. Nyt. Karkuu! Tumum. Sä kompoot, mä kuolin. Mä kuolen. Ei. Oh, huusta bro. That's me, aha. Joo. Voitais ottaa kyllä toinenkin matsi. No, mulla lakitti yhdessä vaiheessa silleen, että mä sitä jäin. Tässä. Niin mullakin lakitti. Tuuko se nyt ottamaan? Joo, oota. Mistä sä vedit timumiekana? Mä teen uuden keräys. No kun mä oisin antanut ne. No, anna. No täällä mies sanoi, että tuu hakemaan nää. Juman kekka. Mäpä tuun. Sä taas pysyt adminelta. Täällä sisällä. Hei mä enchanttaa 2 levulla mun miek. No joo, ennen. No niin, otetaanpa uusi. Joo. Mennäänpä tähän. Mä oisin jo OP-omenan eka. Ei. No ei mulla edes mitään oo. OP on. Ei niin, ei oo. Vetti tää OP on. Noniin. N. Vetti. Y. T. En vetänyt OP-omppua. Nyt. Ai medellaan. Mä löin sua, etkä sä menettänyt yhtä HP:tä. Mulla oli GM. No. No okei, joo, otetaan uusi. Ja tää yhä edelleen menee videolle.